Muutama päivä. Annikulta 4 päivää. Eikä kukaan muista. Vaihtoehdot sinä tiedät. Lähdetään pois. Nyt heti. Karli, lähdetään jonnekin. Mikä sua oikein vaivaa? Sulla on täällä kaikki. Talo, lämpöä, ruokaa. Koira turvanas. Ja Johannes tulee huomenna, ymmärrätkö? Ymmärrätkö? Vain 4 päivää ja sitten Milanoon. Minä itse vien sinut lentokentälle. Luotetaan sinä minuun, Anni. Luotetaan. Pureskele kynsiäs. Ne on mallitoimiston omaisuutta. Paskiainen. Tiedetään.